Tervetuloa Tallinnaan. Mä oon Aarne Mikkola, oon käynyt läpi minigastric bypass, eli lihavuusleikkauksena, tällä hetkellä laihduttanut 44 kiloa. Tämä muutos, että noin suuri osa painosta lähtee, on vaikuttanut mun elämään ihan joka asteella, niin henkisesti kuin fyysisesti, jaksaa paremmin, on enemmän energiaa ja ennen kaikkea mä voin sanoa kokonaisvaltaisesti parantanut elämänlaatua. Tämä on ollut paras päätös, minkä mä oon elämässäni tehnyt. Mun oli tosi tärkeää alusta lähtien, että mä kerron tästä rehellisesti, etenkin näin suurimman pudottajaformaatin läpikäyneenä, niin että mä otan ihmiset mukaani tälle matkalle. Ja musta on ollut ihana huomata, kuinka paljon informaatiota mä oon saanut tuotua ihmisille tässä leikkauksessa. Tämä ei ole pelkästään se, että mentäis ottamaan rasvaimu, vaan tässä pienennetään sun vatsaa ja omalla elämäntapamuutoksilla, kun tää leikkaus tukee, niin sä saat mielettömiä ja pysyviä tuloksia. Ja mä en voisi olla onnellisempi siitä, miten mä oon saavuttanut niitä, mutta myöskään siitä, miten mä saan jaettua tietoa eteenpäin. Next up, seuraavassa osassa pääsit mukaan, kun meikäläinen lähtee tuolle klinikalle, missä mä kävin tuon mun leikkauksen tekemässä näin puolen vuoden jälkeen ja näette mun tulokset vielä paremmin.